Moi. Onneksi sain ihan itse valita tämän mun istumapaikan. Kuten olette huomannut, niin tästä istumajärjestyksestä on täällä eduskunnassa tullut aika iso kysymys ja moni on pahoittanut mielensä. Mutta vakavasti ottaen, kyllähän tämmöinen istumajärjestys on sellainen asia, että siitä toivottavasti löytyy yhteisymmärrys kaikkien puolueiden kannalta. Ja siinä mielessä oli ihan perusteltua, että puhemiesneuvosto tänään laittoi asian pöydälle. Varsinaisesti ajattelin puhua ensin hallitusneuvotteluista. Ensimmäinen pointti, Vasemmistoliitto. Olen tutustunut Vasemmistoliiton vastaukseen Rinteelle ja pakko todeta, että Vasemmistoliiton ajatukset siitä, mitä uuden hallituksen pitäisi tehdä ja olla tekemättä, eroavat kokoomuksen ajatuksista, voisipa sanoa kuin yö eroaa päivästä. Näin ollen, kun Vasemmistoliitto vaatii miljardien veron kiristyksiä ja vaatii huikeita menon lisäyksiä, ne ovat sellaisia ajatuksia, jotka eivät ole yhteensovitettavissa kokoomuksen ajatusten kanssa. Sen vuoksi sanon aivan suoraan. Jos Antti Rinne hallitustunnustelijana meinaa kutsua Vasemmistoliiton sinne Säätytalolle neuvottelemaan hallitukseen menemisestä, niin saa varautua siihen, että kokoomus ei sinne tule, vaikka kutsuttaisi. Toinen kysymys, perussuomalaiset. Mekin on suhtauduttu aika varauksellisesti heidän hallitukseen osallistumiseen, mutta demokratiassa pitää kunnioittaa vaalin tulosta, ja perussuomalaiset saivat erittäin hyvän vaalituloksen. Näin ollen emme hyväksy sitä, että heitä lähtökohtaisesti syrjittäisiin hallitusneuvotteluissa, vaan heihin pitää suhtautua asiapohjalta, niin kuin me Vasemmistoliittoon, yhdenvertaisesti muiden puolueiden kanssa. Pahvilaatikoita saa ottaa. Hei, nämä on ilmaisia. Mä otan ainakin. No sitten tämä tapaus Hussein Al-Tae. Ensinnäkin haluan sanoa, että toivotan hänelle nopeaa ja pikaista paranemista. On ihan luonnollista, että poliitikotkin ovat ihmisiä ja ihmiset reagoivat psyykkisiin paineisiin kukin omalla tavallaan. Mitä itse asiaan tulee? Itse ainakin lähden siitä, että hän on todellakin muuttunut mies. Tahdon uskoa, että se mitä hän kertoo siitä, että hän on aivan eri henkilö kuin se, joka kirjoitti nämä solvaukset muun muassa somaleita, homoja ja juutalaisia vastaan, hän ei todellakaan enää näihin ajatuksiin yhdy. Eli suhtaudun häneen tältä pohjalta, ainakin ellei joku sitten tuo esiin jotain syytä suhtautua jollakin toisella tavalla. Tämä tällä kertaa, ei muuta. Tää. No kato, kun tuolla oli semmoinen, että saa ilmatteeksi ottaa näitä ja... Noin.